No niin, huomenta, huomenta. Täällä on tekniikan tietäjä, mutta vertaisvalmentaja täällä näin. Aletaan siivoamaan kuule jääkaappia. Voisi olla semmoinen urakka nyt käynnissä. Jääkaappi pitää muutenkin siivota, kun se on ihan paskainen. Eli mä otan teidät mukaan tuohon siivoukseen nyt, niin aletaan siivoamaan. Siivoustiimissä. Meillä oli aikanaan semmoinen tiimi tuolla Kiveriossa kuin siivoustiimi. Me aina siellä siivottiin ja hoidettiin näitä siivouksia. Niin mä käännän teidät kohta tähän siivouksen pariin ihan hetki. Tää on keittiössä itseniä, mutta no niin, eli täällä on nyt. Mä alan vähän täältä puhistella, kun tää on niin kovin likainen, että tää pitää pestä tämä keittiön jääkaappi, jota mä enten tässä käännettyä suoraan. Mä kohta huuhtelen tätä ja pesen sitten uudelleen. Hui, kun tää vähän näytää. Mä vähän tätä nyt pesen, koska tää on tää jääkaappi niin pirun likainen. Mä koitan teillekin nyt vähän pitää tätä tässä, että pääsette kameraan mukaan. Kun tää pitää huuhella tää Mä teet vähän huuhtelen ja mä pesen tätä jääkaappia. Tää on kato ihan paskainen, ei tänne voi edes luokiakaan tuoda, kun pitäis ne meidän viikonloppu eväät tuoda tänne, mutta niitä ei voi kyllä tänne laittaa, jos on likainen. Mä vähän pesen tätä nyt, mä tuon teidät mukaan vähän hommaan. Tää pitää kato pestä ja huuhella. Ai niin, mulla on se biisi ja pussitin ja pakastin. Pussitin ja pakastin. Pussitin ja pakastin. Se on aika hyvä biisi. Eiköhän tää olla jostain aika hyvä kuitenkin. Täällä on jotain likaa. Kaikkihan tästä ei lähde, se täytyy niinku sanoa, mutta ottaa enimmät mitä saa. Tää täytyy kato pestä, kun on hirveän likaa, että niillä on jäätä tullut. Tämä mun videolaatu vaan ei ole kauhean kaksista, eikä välittäkö ollenkaan. No niin, siinä oli jääkaapin pesu, otetaan se uudestaan. Niin. Näytin teille vähän miten pestään tänään jääkaappia, kun pitää olla jääkaappi puhas, kun mä saan vieraita tänne kylään. No niin. Nyt on sitten jääkaapikin pesty, että ihan siinä suhteessa mukavaa aurinkoista tiistaita kaikille.